No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu007. Nyt mä teen tämmösen videon, missä mä luen teidän kommentteja. Tää ei oo Q&A-video, vaan tällä videolla mä vaan katon, minkälaisia kommentteja mä saan mun videolle. Että jos ootte tällä videolla, niin saatte olla ylpeitä. Mut joo, eiköhän mä mennä tähän videoon. Ja jos pidätte tästä videosta, niin muistakaa, että tykkäys. Koitetaan saada tälle videolle 6 tykkäystä. Mä en tiedä, miksi mä pidän 5 sormen pystyssä. Mut jos saadaan 6 tykkäystä tähän videoon, niin Mikke heittää joka tykkä. Ja aina kun joku panee tykkäysnappi, niin Mikke heittää yhden päkkäri ilman, että se tajuukaan, että kannattaa jättää tykkäys, niin Mikke on ihan pääpyörällä sitten. Mut joo, eiköhän me mennä lukemaan näitä kommentteja nyt. Mikke on mukku. Joo, samaa mieltä, että Mikke on aika mukku. Mä en tiedä, mitä mukku tarkoittaa, mutta mä ainakin samaa mieltä, että kertokaa kommenteissa, onks Mikke teemistä mukku, vai sitten eikö se ole mukku, ja miten mikä on mukun vastakohta. Kossu on paras ja proin like, jos ootte samaa mieltä. Kossu on teit orrompi, kaikessa jopa tiekaamisessa. Okei, kun te kirjoitatte kommentteja, niin kannattaa varmaan olla niinku hereillä siitä, että onko se kirjoitettu oikein. Okei, mullakin saattaa tulla kirjoitusvirheitä, mutta niinku, en mä tiedä, että orrompi tarkoittaako se niinku parempi, ja sitten tiekaamisessa, tiskaamisessa. Mä tiedän, että mä oon aika hyvä tiskaamisessa, ettei ensin mitään, että toivottavasti, että mä oon oikeesti hyvä tiskaamisessa. Että, joo, mutta jos joku haluaa olla tiskaamis 1v1, niin laittakaa laittakaa vaan viestiä mulle. Eka mulle tuli Subwayn mainos, mut sit kun kuulin Kossu äänen, oksensin. Noniin, lois. Kuka mä oon nyt oksentanut tän videon aikana, joo. Sori kaikille, jotka katsoo mun videoita ja sitten oksentaa niinku kuunnella ääneen, että jos te katsotte mun videoita vieläkin, niin kiitti kaikille, ootte ihan parhaita. Ja en mä nyt tiedä, onks mun ääni on kyllä vähän outo, mutta en mä tiedä, kaikilla on omat äänet ja en mä niillä voi mitään, että jos mun ääni on rasittava, niin voitte heittää puhelimeen seinään. Okei, tää seuraava kommentti tarvii varmaan kontekstia vähän, eli tää kommentoi tarkoittaa, se puhuu varmaan Fortnitein näistä lumiukoista, mitä oli. Mun mielestä niitä ei oo enää, mutta se puhuu niinku Fortnitein lumiukoista, ja se pisti, että ape, ne on rare, vaikka onkin common. Ja mä en tiedä, siis se varmaan tarkoittaa, että ne lumiukot on harvinaisia silloin, kun ne oli harvinaisia, vaikka ne oli harmaita, eli commoneita. Mutta tää kuulostaa niin typerät silleen, että joo, ne jutut on rare, vaikka ne on common, eli rare on niinku sinne. Okei, joo, toi kuulostaa niin typerältä. Ei meillä paljon eikä kommentoi sen, mutta toi on aika hauskan kuulunen kommentti. Kossu on syntynyt ehkä 1997 tai 2007. Ja ei, sä oot ihan väärässä. Mä oon oikeesti syntynyt 2017. Kossu, millä pelaat? Ite pelaan PC4. Ite pelaan X-Station Switchillä, että kuinka moni tulee pelaa sillä platformilla. Okei, yksi tyyppi pisti mulla Instagram direessä viesti, ja se pisti mulle viesti, että voisitko kiroilla enemmän sun videoilla? Ja vittu en. Okei, joo, kaikki vitsit sikseen. Niin mä tiedän, että mä kiroilin mun videolla jonkun verran, tai mun videolla kiroilla aika paljon. Mut kun me pelataan, niin me yleensä kiroillaan, ja mä en jaksais pistää joka niinkun kohtaan niinku mitään semmoista satanan beep ääntä, että en mä tiedä, että en mä varmaan jaksa ikinä sensuroida mun videoita. Onko marshmallowinen musiikki hyvä? Joo, on se mun mielestä ihan hyvä, että sen yksi suosituimmista biiseistä, se Alone, on aika semmonen, mihin mä voin samaistua. Tää seuraava kommentti on silleen, että mä kysyin Apexista, että mitä mieltä tyypit on siitä, ja tää yksi vastasi sen mielipiteen Apexista tälleen, että vihaan sitä peliä ja Fortnite on realistisempi ja parempi. Okei, me voidaan nyt lopettaa tää tänne, että kumpikaan niistä peleistä ei ole realistinen. Mikään peli ei voi olla kovin realistinen. Mikään peli ei ole 100% realistinen, mitä se niinku yrittää kuvastaa. Sen GTA on vapaamman peli, mutta se ei ole kyllä yhtään silleen, on silleen realistinen, mutta ei se silleen ole realistinen, koska sä et voi vaan mennä kadulle ja ryöstää joku autoa tai ampua jotain haulikolla. Högenka on oikeesti hauska pelaa, mutta toi ei kuulosta Högeltä. Jep, ei kuulostakaan, kun mä pelasin Hegen kanssa, en Högen kanssa. Mä tiedän, että ne kuulostaa samalta nimiltä, mutta mä en tiedä Högeä, mä en seuraan Fortnite semmosia clickbait-kanavia. Mä pelaan Hegenkaan. Hege on semmonen tyyppi, joka syö Högen aamupalaksi, että jos te tiedä, miltä Hege näyttää, niin älkää käy tsekkaa se Instagramia, mä en kerro teille sitä. Mut joo, että kannattaa älkää sanoko Hegee Högeeksi. Tai sanokaa vaan, että jos Hege kommentoi tähän videoon, mä pinnaan sen kommentin. Ja menkää kaikki pistää sille vaikka, että moro Hege, ja käykää tilaa Hegen kanava.
Miten sä just jätit legendaarisen RPGn klingereiden tilalle? Sä oot rasisti, koska legendaari RPGtä ei vittu jätetä. Rauhoitu, mä pelasin Högen kanssa 1v1 ja mulla oli RPG ja mä halusin antaa se Högelle, koska mä halusin oppia fighttaamaan tyyppejä vastaan, jotka pommittaa RPGllä. Se vaan meni kyllä siihen, että Hege räjähti itsensä. Mut kuitenkin, ihan chill. Jos sä sanot, että mä en tiennytkään, että RPG on joku rotu tai semmonen, niinku, että on valkoinen, musta, aasialainen RPG. Anteeksi, jos mä loukkasin kaikki, jotka on RPG-tyyppejä. Että, sorry, mut mä tykkään klingereistä enemmän, että näköjään mä oon rasisti. OMG, onks sun siskon nimi Jepa? Ei, sen nimi on Jape-mestari. Urpo on musiikki, parempi laulaja. Samaa mieltä, että Urpo, sä ois voinut mennä Daruden tilalle Euroviisuihin, että me pistäkää viestiä tonne Suomen Euroviisukomitealle, että Urpo voi tulla Daruden tilalle vaikka hyräilmään Shadstormiin. Okei, tässä on tää viimeinen kommentti, mikä mä nyt päätän lukea, niin tää on tämmönen, missä lukee, että jätkä on vaan... Oikeesti, kevät on kiva, kun lumet sulaa ja tulee lämmintä, mutta vittu mä vihaan mopoja. Jätkä on vaan keteellinen Miken Bovnerille. Jep, tietenkin mä oon Miken Bovnerille keteellinen. Ja mä oon myös kateellinen Mikelle siitä, että se teki semmosen hienon videon sen Babbu-kanavalle. Että jos et oo käynyt tsekkaa sitä videoa, niin mä pistän linkin deskisiin ja se on varmaan ylimpänä deskissä. Että käykää tsekkaa se video. Se on semmonen hasu season 8 easter egg -salaisuus video. Että kannattaa käydä tsekkaa, siinä on minä, Ade ja Aku Tamminen. Ois tosi kiva nähdä Aden ja Aku Tammisen reagointi siihen mikä video, että ottakaa niille, pistäkää niille viestiä, että ne näkis sen video, että se olisi tosi kiva. Ja jos mikään video menee alas, niin sitten varmaan tuli joku tekijänoikeusjuttu jommaltakummalta niistä. Tai multa, en tiedä, mikä on hereillä, jos mä strikkaan sun video. Mut joo, että mä nyt jätän tän videon tähän. Toivottavasti pidätte videosta, muistakaa jättää tykkäys. Ja jotkut varmaan kommentoi semmosia tän videon kommentteihin jotain tosi random kommentteja, että ne pääsis tämmösen luetaan kommentteja videolle. Niin mä en todennäköisesti ota täältä kommenteista niitä kommentteja, koska mä tiedän, että tyypit yrittää, että jotkut mä en kirjoittaa jotain random spämmiä tai sitten jotain tahalla jotain typerää kommentteja. Niin mä en ota niitä, että ihan rauhassa. Mut kertokaa kommenteista, mitä mieltä olitte videosta. Ja jos et vielä tilannut kanavaa, niin tilaa ihmeessä, että missä on mitä mun videoita. Ja jos et oo tilannut, niin kuulet eksyttele videolle. Mut joo, että mä oon Kossu 007. Moro, nähdään seuraavalla videolla tai streamillä. Ja mä menen nyt pelaa sillä X-Station Switchillä Fortnite, että pitäkää hauska.